Me Vattenfallilla haluamme olla mahdollistamassa fossiilivapaan elämän yhden sukupolven aikana. Tavoitteemme on olla fossiilivapaa Pohjoismaissa vuoteen 2030 mennessä, ja siksi investoimme kestävään energiantuotantoon ja ratkaisuihin. Tarjoamme ainoana energiayhtiönä Suomessa yritysasiakkaillemme uusiutuvaa energiaa, joka on sertifioitu sekä alkuperätakuin että EPD-järjestelmän mukaisesti. EPD on ympäristötuoteseloste, josta selviää yksityiskohtaisesti käyttämänne uusiutuvan sähköenergian hiilijalanjälki koko sen elinkaaren ajalta. Me Vattenfallilla tarjoamme laajan analyysiosaamisen käyttöönne, ja EnergySight Plus raportointityökalun avulla saatte reaaliaikaista dataa yrityksenne energiankulutuksesta, ympäristövaikutuksista sekä sähkösolkun kehityksestä. Kysyntäjoustopalvelumme antaa yritykselle mahdollisuuden osallistua sähköverkon tasapainottamiseen ja saada siitä kautta lisätuloa.